No niin, ja sitten tämän luennon viimeisenä osana, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, yksi lempiaiheistani, eli satelliittitilit. Kansantalouden tilinpidon järjestelmä on toisaalta kovinkin nerokas, mutta toisaalta se on aika semmoinen yksioikoinen, kun se katsoo asioita sektoreiden, toimialojen ja tuottajatyyppien näkökulmasta. Ja todellinen maailma ei sitten ehkä toimi sillä tavalla, vaan siellä katsotaan niin kuin kokonaisuuksia, toisenlaisia kokonaisuuksia, ei niin kuin pelkästään toimialojen mukaan. Ja kansantalouden tilinpidon järjestelmän sisälläkin on havaittu, että kas, ollaan nyt ehkä vähän yksioikoisia, ja niin kuin linkit reaalimaailmaan ehkä jostain kohdasta puuttuu, tai että niitä tietoja on vaikea täältä saada ulos, jotka olisivat sitten sieltä niin kuin todellisesta maailmasta jotenkin helpommin verrattavissa, ja sen takia sitten järjestelmässä on tämmöinen mahdollisuus kuin satelliittitilit. Ja tällä luennolla nyt käydään sitten läpi ensinnäkin pikkusen sitä satelliittitilien ideaa. Puhutaan vähän enemmän kotitaloustuotannosta ja kansantalouden tilinpidon tuotantorajasta. Tätä on käsitelty jo aikaisemminkin, mutta katsotaan nyt vielä vähän tarkemmin se sama asia. Sitten tulee muutama esimerkki satelliittitileistä, sellaisia, joita Suomessa tällä hetkellä laaditaan. Siinä on kotitaloustuotanto, matkailu, kulttuuri ja terveys. Ja sitten mainitaan nyt lopuksi vielä muutama muukin satelliitti, eli näitä on oikeasti aika paljon. Täällä taustalla on nyt tosiaan se, että se kansantalouden tilinpidon ydinjärjestelmä käyttää sektoreita, toimialoja ja tuottajatyyppejä, ja sitten muualla, niin kuin siellä todellisessa maailmassa, asioita katsotaan vähän eri tavalla. Ja kansantalouden tilinpidossakin on tunnistettu tarve laajentaa kansantalouden tilinpidon analyyttistä kapasiteettia. Eli tämä on siitä edellisestä ESAsta tämmöinen lause johdannoksi sille, että mitä nämä satelliitit oikeastaan voisi olla ja miksi niitä tarvitaan. Ja sitten uudempi SNA toteaa, että satelliittitili-nimityksenä jo kertoo, että kokonaisuudet ovat linkittyneitä ydinjärjestelmään, mutta silti siitä erillisiä. Ja siinä vuoden 1995 ESAssa oli ihan vaan niin kuin muutama pieni kappale aiheesta, että tämmöiset satelliittitilitkin on olemassa, mutta että vuoden 2010 ESAssa on sitten jo erillinen luku satelliiteista ja mainitaan niin kuin erilaisia mahdollisuuksia ja vähän niin kuin vinkataan, että miten niitä voisi tehdä. SNAssa on jo pidempään ollut tämmöinen satelliitteja käsittelevä luku. Ja satelliittien ideana on vähän se, että siellä voidaan niin kuin käyttää sitä ydinjärjestelmän logiikkaa ja käsitteitä, mutta sitten toisaalta voidaan hyödyntää myös sellaisia tietolähteitä, joita se ydinjärjestelmä ei hyödynnä. Et kun ydinjärjestelmässä kaikki mitataan rahassa, niin satelliitit tarjoaa sitten mahdollisuuden niin kuin sellaisen ei-rahassa mitattavien aineistojen, kaikenlaisten niin kuin määrien ja niin kuin, no, lähinnä siis lukumäärien käyttämiseen. Ja teoriassa tämä on niin kuin aika helppoa, että otetaanpa se joku kokonaisuus ja käytetäänpä paljon aineistoja, mutta käytännössä se on sitten ihan kaikkea muuta kuin helppoa. Se on hyvinkin haastavaa. Et jo ihan niin kuin aineistojen osalta, että saattaa olla, että meillä on joku määritelmä, mutta ei meillä ole siihen sopivaa aineistoa. Tai sitten meillä on jotakin aineistoa, mutta se ei sitten kuitenkaan ihan niin kuin sovi siihen määritelmään. Ja aika harvoin niin kuin satelliitteja varten kukaan mitään uutta aineistonkeruuta järjestää, vaan sitten yritetään pärjätä niillä olevassa olevilla aineistoilla. Ja sitten tietysti, että sitten kun me ei mitata pelkästään sitä rahaa, vaan me mitataan muita asioita, niin sitten meidän pitää niinku kysyä, että halutaanko me mitata määrää, vai mitataanko me aikaa, vai mitataanko me ehkä laatua. Eli että sitten jos me puhutaan esimerkiksi koulutuksesta, koulutussatelliitinkin voi tehdä, niin sitten mietitään sitä, että onko oleellista opiskelijoiden määrä vai opettajien määrä vai oppituntien määrä vai ehkä oppilas per opettajasuhde vai keskimääräistä opiskelijamäärää oppitunneilla. Ja sitten tietysti kun mitataan sitä laatua, niin siihenhän ei ole niitä semmoisia absoluuttisia mittaristoja, vaan se on aina vähän sitä kokemusta. Ja meistä varmaan aika moni on sitä mieltä, että no pienemmässä opetusryhmässä opetus on yleensä laadukkaampaa, mutta että minkälaisella suhteella se sitten siitä se laatu heikkenee suhteessa niin ryhmän kokoon, että onko se jotenkin lineaarinen vai onko se logaritminen vai millä tavalla se on. Jos meillä on 10 hengen ryhmä tai 100 hengen ryhmä, niin mikä niissä on sitten opetuksen laadun ero tai suhde ja onko se niin kuin aina se sama vai mikä kaikki siihen sitten vaikuttaa. Tässä järjestelmässä meillä on ikään kuin kahdenlaisia satelliitteja. Siis ydinjärjestelmä tosiaan katsoo niitä sektoreita ja toimialoja tässä kohdassa. Ja sitten siinä vaiheessa, jos me otetaan sellaista tietoa, joka meillä on jo
siinä järjestelmässä, mutta me luokitellaan sitä vähän eri tavalla, että me ei otetakaan kaikkia sektoreita tai me ei oteta kaikkia toimialoja tai me ei oteta edes kaikista toimialoista kaikkia, niin sitten me puhutaan tällaisesta sisäisestä satelliitista, joka on ikään kuin sen järjestelmän tarkennus. Eli että ne tiedot on jo siellä järjestelmässä, mutta me katsotaan niitä vähän toisella tavalla ja luokiteltuna tai järjesteltynä. Sitten jos me käytetään sellaista materiaalia, joka jää sen ydinjärjestelmän ulkopuolelle, niin sitten me puhutaan tällaista ulkoisesta satelliitista, eli laajennuksesta. Kotitaloussatelliitti on esimerkiksi tämmöinen, että siellä on siis asiaa, joka sisältyy järjestelmään, ja sitten siellä on paljon sitä, mikä jää sen järjestelmän ulkopuolelle. Ja kun me katsotaan sitä kokonaisuutta, niin se on ikään kuin sitten laajennus. Esimerkki tuommoisesta sisäisestä satelliitista on esimerkiksi matkailusatelliitti tai kulttuurisatelliitti. No sitten se kotitaloustuotanto, jota ei lasketa tuotannoksi kansantalouden tilinpidossa. Onhan se siis tuotantoa, että siinä vaiheessa, kun kotitalous laittaa ruokaa tai siivoaa tai pesee pyykkiä tai hoitaa niitä lapsia, niin se on ihan samalla tavalla tuotantoa kuin siellä markkinoilla tapahtuva vastaava tuotanto. Mutta että kansantalouden tilinpidossa nyt on vaan niin kuin alun perin jo tehty tämmöinen sopimus, että tämä rajataan kansantalouden tilinpidon tuotantorajan ulkopuolelle. Ja siellähän on tosiaan se, että sille ei nyt ole semmoista yksikäsitteistä hintaa. Siis nythän jo hirveän paljon kaikenlaisia palveluita voi ostaa, ja sillä samalla palvelulla voi olla aika monta eri hintaa, ja sitten se, että onko se hinta riippuvainen laadusta, vai onko se riippuvainen alueesta, vai onko se riippuvainen kilpailutilanteesta, vai mistä se on, että niitä on oikeasti aika hankala hinnoitella niitä kotitalouspalveluita. Ja tietysti se, että minkä laatusta se työ siellä kotona oikeasti on. Sitten siinä on tietysti se, että kun se tuotos kulutetaan samanaikaisesti, kun se tuotetaan, eli että siitähän ei synny, siis säästän sillä, että teen itse, mutta ei siitä sellaista suoranaista rahavirtaa synny, jonka mä voisin sitten käyttää johonkin muualle. Meillä ei olisi työttömiä tai työttömyyttä, jos kotitaloustuotanto olisi tuotantoa. Ja tämä olisi tietysti joidenkin tahojen mielestä niin kuin oikein hyvä idea, mutta eihän se todellisuutta oikeasti kuvaa. Ja sitten siellä on se, että se vaikeuttaisi taloudellisen toiminnan analyysiä, jos me otetaan niin kuin kaikki toiminta mukaan, eikä pelkästään sitä, mitä markkinoilla on. Jos me otetaan esimerkiksi ateriat, meistä jokaisen pitää jotakin joka päivä syödä, ja meillä on siis on tietty kokonaismäärä aterioita, joita me päivittäin syödään. Osa niistä on itse tehtyjä, ja osa on sitten ravintolaruokaa tai siis tällaisena niin kuin valmiina ostettua ruokaa. Ja sitten, että jos meillä menee taloudessa vähän paremmin, niin sitten on niin kuin todennäköistä, että ihmiset ehkä herkemmin menee sitten ostamaan sitä valmista ruokaa ravintolasta tai muualta, jonka joku muu on tehnyt, ja se itse tehdyn ruoan osuus vähän siinä vähenee. Ja sitten taas kun menee taloudessa huonommin, niin sitten helpommin tehdään itse, kun se nyt yleensä on aika paljon halvempaa. Ja jos me aina mitattaisiin vaan se aterioiden kokonaismäärä, että joka tapauksessa tietty määrä aterioita syödään joka päivä, niin meiltä puuttuisi niin kuin tämä taloudellisen toiminnan analyysimahdollisuus. Eli nyt me nähdään siitä niin kuin ulkona syödyn ruoan määrästä voidaan tehdä jotakin päätelmiä siitä, että miten siellä taloudessa oikein menee kotitalouksilla. No sitten muutama sana tästä kotitaloustuotannon satelliitista, eli Household Production Satellite. Ja siinä on siis tavoitteena se, että lasketaan nimenomaan kotitaloustuotannon arvo, eli se kotitalouksien itselleen tuottamien palveluiden arvo. Ja siitä siis suurin osa jää sinne SNA-tuotantorajan ulkopuolelle, eli on tätä niin kutsuttua non-SNA-tuotantoa. Ilmaus on ihan hirvittävän huonoa suomea, mutta ei nyt parempaakaan ole oikeasti keksitty. Ja tähän laskentaan on olemassa kaksi erilaista lähestymistapaa. Me puhutaan input- ja output-menetelmistä ja katsotaan niitä sitten seuraavaksi vähän tarkemmin. Siinä, mikä on kotitaloustuotantoa, niin käytetään yleensä tämmöistä kolmannen osapuolen kriteeriä, eli third party criteria. Eli idea on se, että jos se on jotakin, jonka joku muu voi tehdä, eli että sun oma osallistuminen siihen ei ole välttämätöntä, niin silloin se voidaan katsoa kotitaloustuotannoksi. Eli joku muu voi laittaa puolestani ruokaa ja joku muu voi käydä puolestani kaupassa ja joku muu voi siivota, mutta kukaan muu ei voi mennä mun puolesta joogatunnille. Eli että siinä menee sitten ikään kuin se raja. Ja siinä vaiheessa, kun tätä lasketaan, ja Suomessa me on käytetty nimenomaan input-menetelmää laskentatapana, ja sitten tietolähteinä, siellä on ensinnäkin se, että kun siitä osa kuuluu jo sinne tuotantorajan sisälle, niin sitten me tietysti käytetään niitä olemassa olevia laskelmia, eli siis siellä on sitten asumista, tuotantoa omaan loppukäyttöön, metsästystä, kalastusta, jotakin tämmöistä, ja sitten jos otetaan mukaan
vapaaehtoistyö, niin sitten se tavaroita tuottava vapaaehtoistyö on jo niissä valmiiksi niissä kansantalouden tilinpidon laskelmista, ja ne pitää sitten vaan niin kuin ottaa sieltä mukaan. Sitten meillä on se tuotantorajan ulkopuolelle jäävä puoli, jossa sitten yleensä lähteinä käytetään, ainakin jos käytetään input-menetelmää, niin sitten käytetään ajankäyttötutkimusta, kulutustutkimusta, palkkatilastoja ja sitten taas kaikkea muuta mahdollista lähdemateriaalia, mitä vaan sitten jostakin löytyy. Haasteena tässä on esimerkiksi tuo työn hintakäsite. Eli sitten kun me otetaan, että no niin, me otetaan kotityö ja sitten me otetaan sille hinta, niin onko se bruttohinta? Eli se, minkä minä maksaisin jollekulle muulle siitä työn tekemisestä, vai onko se ehkä nettohinta, eli se, jonka minä itse saisin käteen, jos minä tekisin vastaavan työn jollekulle muulle, vai onko se jotakin siltä väliltä, mikä on yleensä se tieto, mikä esimerkiksi palkkatilastoista löytyy. Ja sillä, että mikä me valitaan sinne hintakäsitteeksi, niin sillä on sitten valtavan suuri vaikutus niihin lopputuloksiin. Eli esimerkiksi niin kuin Suomessa aikoinaan, kun tehtiin ensimmäisen kerran näitä laskelmia ja sitten niitä tehtiin niin kuin erilaisilla työn hintakäsitteillä, että esiteltiin, että jos me otetaan tämmöinen hintakäsite, niin lopputulos on tuo ja tällaisella hintakäsitteellä lopputulos on tuo ja käyttäjät kysyivät, että mikä niistä on oikein. Eli sitten kun näitä laskelmia tekee ja niistä kertoo, niin on hyvin tärkeää, että kertoo sitten, että mitä valintoja on tehnyt, koska niillä on tosiaan vaikutus sinne lopputulokseen. No sitten siellä on niitä määritelmiä, eli esimerkiksi matka-aika. Et jos joku lähtee käymään ruokakaupassa, koska se on taas semmoinen, jonka joku muu voisi tehdä, ja silloin se matka-aika sinne ruokakauppaan ja takaisin lasketaan kotitaloustuotantoon mukaan. Mutta sitten, että jos mä menen sinne joogatunnilleni, niin myöskään sitten, kun se ei ole kotitaloustuotantoa, niin siihen ei lasketa sitä matka-aikaa mukaan. Ja sitten, jos mä käyn siellä ruokakaupassa samalla reissulla, kun mä käyn siellä joogassa, niin sitten oikeastaan niin kuin osa siitä matka-ajasta pitäisi saada mukaan. Ja sitten tietysti se on se palveluiden arvottaminen, eli että mietitäänkö me, onko se oleellinen asia käytetty aika, onko se lopputulos vai onko se jotenkin se laatu. Ja löydetäänkö me nämä asiat. Ja tässä on siis just se semmoinen, että jos me tehdään se sama asia, kaksi ihmistä tekee sen saman asian ja toinen tekee paremmin ja toinen tekee huonommin, niin miten ne nyt hinnoitellaan tässä mukana. Tai toinen käyttää enemmän aikaa, toinen käyttää vähemmän aikaa ihan siihen samaan lopputulokseen, niin mikä se on sitten se hinta, mitä me yritetään siitä niin kuin laskea sinne mukaan. Tätä on pitkään kansainvälisesti myöskin puhuttu, näitä on tehty tosi pitkään näitä laskelmia, että jos silloin ihan SNA alkuvaiheessa, niin todettiin, että hupsista, se kotitaloustuotanto on aika merkittävää ja se pitäisi saada mukaan, eikä se jääkin ulkopuolelle. Ja sitä on sitten MISin laskettu vähän eri maissa, vähän eri tavoilla, kun on erilaisia lähteitä ja tosiaan on nämä kaksi mahdollista tapaa tehdä niitä laskelmia. Mutta että tuossa 2017 saatiin sitten tämmöinen kansainvälinen manuaali aikaiseksi UNESen johdolla. Ja siinä nimenomaan sitten todettiin, että tämä suositellaan input-menetelmää, vaikka silläkin on siis huonot puolensa. Ja nyt jos me katsotaan niitä kahta eri menetelmää, toisaalta output-menetelmää, toisaalta input-menetelmää. Output-menetelmä vastaa ikään kuin markkinatuotantoa, eli se olisi sitten se hinta, mikä siellä markkinoilla niille palveluille on tarjolla. Ja teoreettisesti se on niin kuin se oikea lähtökohta, koska kotitalouksien vaihtoehdot on tehdä itse tai ostaa markkinoilta, jolloin niin kuin tavallaan myös sen itse tekemisen arvo olisi se markkinoiden arvo. Ja sitten kun lähdetään laskemaan output-menetelmällä, niin lähdetään nimenomaan siitä tuotannosta ja sen tuotannon arvosta. Jos otetaan esimerkki, otetaan siivousta 2 tuntia ja tehdään nyt sellainen heitto, että se maksaa 35 € tunti. Eli jos nyt ostetaan sitä siivousta 2 tuntia, niin sen hinta olisi 70 € tai sen tuotoksen arvo olisi 70 €, joka tässä nyt olisi sen kotitaloustuotannon arvo sitten. No sitä ajatellaan, että siinä olisi sitä välituotekäyttöä, eli aineita ja välineitä 10, jolloin sitten me päästään tämmöiseen 60 € bruttoarvon lisäykseen. Ja se on nyt sitten niin kuin se BKT:hen verrattava tieto. Sitten lasketaan, että siinä olisi kiinteän pääoman kulumista 5 € ja palkkakuluja 30, eli että siivoojan palkka olisi 15 € tunti. Niin sitten ihan näiden kansantalouden tilinpidon peruslaskelmien mukaan me päästään sitten semmoiseen 25 € toimintaylijäämään. Tai se mihinkään käytettäväksi. Ja toinen haaste sitten tässä output-menetelmässä on se, että ei siellä ole sitä tämmöistä oikeaa aineistoa näin tarkkaa. Että jos me arvotetaan niin kuin sen tuotannon mukaan, niin sitten meille ei riitä se, että me tiedetään, että kotitalous on syönyt
itse laitettua ruokaa. Meidän pitäisi tietää, että ovatko he syöneet kasvissosekeittoa vai pippuripihvin, koska ne on oikeasti aika eriarvoiset sapuskat. Ja silloin meidän pitäisi niin kuin lähteä siitä, että mitä siellä on tehty, jotta me osataan se arvottaa. Ja sellaista niin kuin materiaalia meillä ei oikeasti ole. No sitten se toinen, eli input-menetelmä, joka on sitten niin, että se vastaa ikään kuin markkinatonta tuotantoa. Eli siellä lasketaan sitten kustannusten summana ja lähdetään siitä markkinattoman tuotannon logiikasta, eli että siellä ei synny toimintaylijäämää. Ja input-menetelmä lähtee sitten työn arvosta liikkeelle, ei siitä tuotannosta, vaan nimenomaan sieltä markkinattoman tuotannon ideasta ja ensin lähdetään työstä. Jos me otetaan se samainen siivous, taas 2 tuntia, ja nyt me lähdetään sitten sieltä työn arvosta, eli meillä on siellä palkkana se 15 euroa tunti. Ja kun me on käytetty 2 tuntia, niin me päästään 30, ja sitten me lisätään siihen se kiinteän pääoman kuluminen, sama vitonen kuin edellisessä esimerkissäkin, ja me päästään sitten 35 euron bruttoarvon lisäykseen, joka on nyt siihen BKT:hen verrattava tieto. Ja sitten kun me lisätään siihen vielä se välituotekäyttö, eli aineita ja välineitä kympillä, niin me päästään 45 euron arvoiseen tuotokseen, joka nyt on sitten sitä kotitaloustuotannon arvoa. Ja tästä jo nyt näkee, että me päästään niin kuin aika erilaiseen tulokseen näillä laskentatavoilla, eli että toisessa on se voitto siellä mukana tai toimintaylijäämä, kuten kansantalouden tilinpito sanoo, ja toisesta se puuttuu. Ja sitten kun me pannaan niin kuin kaikki se kotitaloustyö hinnoitellaan näillä 2 eri tavalla, niin lopputulos on aika erilainen. Tämän input-menetelmän hyvä puoli on se, että sinne on sitä aineistoa saatavilla. Ajankäyttötutkimus kertoo hyvinkin tarkkaan, että mihin ne kotitaloudet sitä aikaansa käyttävät. Ja sitten me löydetään kansantalouden tilinpidosta noita aineita ja välineitä, ja sieltä pystytään laskemaan kiinteän pääoman kulumista. Ja sitten meillä on niitä palkkatietoja, mutta tässä tosiaan sitten se valittu palkkakäsite vaikuttaa tuloksiin tosi paljon. Ja sitten se iso haaste input-menetelmässä on se, että se ei huomioi millään tavalla laatua, eikä tuottavuutta tai tuottavuuden kehitystä. Että jos mulla nyt menee ensin siihen siivoamiseen 2 tuntia, ja sitten mä siinä vähän niin kuin kehityn ja opin tekemään asiat nopeammin ja fiksummassa järjestyksessä ja näin päin pois, ja myöhemmin mä saan sen saman siivouksen tehtyä tunnissa. Lopputulos on ihan sama, mutta aikaa menee vaan puolet siitä, mitä aikaisemmin. Niin input-menetelmän näkökulmasta kotitaloustuotanto pienenee. Output-menetelmä katsoisi, että se sama siivous on tehty ja siinä se, mutta tosiaan tämä input-menetelmä ei tätä tuottavuutta ja sen paranemista huomioi millään tavalla. No sitten jos me halutaan kysyä, että paljonko on sitten se kotityön osuus BKT:stä tai kotitaloustuotannon osuus BKT:stä, niin se on itse asiassa helpommin sanottu kuin tehty, koska ensinnäkin meillä on siellä se BKT, josta osa on niin kuin kotitaloustuotantoa ja sitten loppuosa on muuta kuin kotitaloustuotantoa. Ja sitten meillä on se kotitaloustuotanto, josta osa on sitten jo siellä BKT:ssä ja osa on sitten siellä kansantalouden tilinpidon tuotantorajan ulkopuolella olevaa kotitaloustuotantoa, eli sitä niin kutsutaan on SNA-kotitaloustuotantoa. Meillä on olemassa semmoinen käsite kuin laajennettu BKT, joka me voidaan sitten laskea niin, että me summataan se BKT ja sitten se tuotantorajan ulkopuolelle jäävä osuus kotitaloustuotannosta yhteen, ja sitten me päästään tällaiseen käsitteeseen. Ja sitten me voidaan niin kuin kysyä, että kuinka paljon suurempi bruttokansantuote olisi, jos koko kotitaloustuotanto laskettaisiin mukaan. Eli taas se ei ole niin kuin suoraan kotitaloustuotannon osuus BKT:stä, vaan se olisi nimenomaan se, että kuinka paljon suurempi se olisi. Ja vuodesta 16 ja 16 laskelmien mukaan se olisi sitten tuommoisen reilun 36% suurempi se meidän BKT, jos koko kotitaloustuotanto olisi mukana. Tai sitten me voidaan kysyä, että mikä on kotitaloustuotannon osuus laajennetusta BKT:stä. Se me voidaan sitten laskea, kun sitten se sisältyy, niin kuin koko kotitaloustuotanto sisältyy sinne laajennettuun BKT, niin sen jälkeen voi katsoa, että mikä sen osuus on. Ja vuoden 2016 laskelmien mukaan se olisi ollut vähän reilut 32% BKT:stä. Ja tässä on tosiaan käytetty sitä input-menetelmää, että tosiaan nämä luvut olisivat todennäköisesti vielä hiemankin suurempia. No sitten toinen tällainen satelliitti, jota Suomessakin tällä hetkellä laaditaan, on kulttuurisatelliitti. Ja siinä tavoitteena on saada arvioitua kulttuurin rahallinen arvo. Tämä on toki siis vain yksi kuva kulttuurista, eikä suinkaan koko totuus, mutta aina se, että seurataan niin kuin samaa asiaa vuodesta toiseen, niin se kertoo jo jotakin, ainakin sen muutoksen.
Ja tämä kulttuurisatelliitti Suomessa on nyt ainakin ensimmäisessä vaiheessa tämmöinen tarkennus. Eli se sisältää ne tiedot, jotka ydintilinpidossa jo on, mutta niitä on taas vähän niin kuin toisella tavalla sitten rajattu. Ja sitten noin niin kuin pitkällä tähtäimellä haaveena on, että se olisi myös laajennus. Eli sellaiset tuonne SNA-tuotantorajan ulkopuolelle jäävät asiat, eli käytännössä siis palveluita tuottava vapaaehtoistyö, kaikenlaiset kuorot ja orkesterit ja teatterit, harrastajateatterit tulisi sitten mukaan. Niin, mutta toistaiseksi nyt mennään tällä tarkennuksella ja sillä, mitä meillä tällä hetkellä on. Itse tuo kulttuurin määritelmä ei ole edes kovin helppo asia. On siis oikeasti paljon helpommin sanottu kuin tehty, eikä siitä ole olemassa mitään sitä kansainvälistä yhteisymmärrystä. Silloin kun kulttuurisatelliittia ensimmäisen kerran Suomessa tehtiin, tuossa 2000-luvun alkupuolella, semmoisena pilottiprojektina, ja meidän piti ensin aloittaa siitä, että mitkä on ne toimialat, jotka lasketaan kulttuurisatelliittiin, niin projektipäällikkö jossakin vaiheessa vähän hermostui ja totesi, että ihan kaikkihan meillä kuuluu kulttuuriin, koska se oli vähän semmoista, että jos me otetaan tämä mukaan, niin oikeastaan toikin on kulttuuria, jos toi on kulttuuria, niin noikin olisi kulttuuria, jos noikin olisi kulttuuria, niin sitten tommosetkin pitäisi ottaa mukaan. Ja se on nyt sitten vaan tässä meidän satelliitissa rajattu, että ne on tietyt toimialat, jotka sinne lasketaan. Ja niissä on aina vähän semmoista niin kuin kyseenalaistamista, että onko se nyt oikeet, puuttuuko jotain, onko jotakin liikaa. Mutta lähtökohtana silloin oli kulttuuritilastot, joissa tätä työtä on sitten tehty jo myös kansainvälisesti tosi pitkään. Se, että lähdetäänkö kulttuurisatelliittia tekemään toimialanäkökulmasta vai tuotennäkökulmasta, on sitten yksi kysymys. Tuotennäkökulma olisi oikeastaan niin kuin teoreettisesti sellainen oikea lähestymistapa, mutta siinä jo ensinnäkin määritelmä on hirveän hankala, että mitkä se nyt on sitten ne kulttuurin tuotteet. Löydetäänkö ne jotenkin yksioikoisesti ja selkeästi määritellysti, ja sitten jos ne löydetään, niin päästään niistä yhteisymmärrykseen, niin onko olemassa sellaista dataa, jonka perusteella sitä laskentaa voidaan tehdä. Toinen vaihtoehto laskea on sitten tämmöinen toimialanäkökulma, jota nyt Suomessakin käytetään, eli varitaan niin kuin tietyt toimialat sinne laskelmaan mukaan. Mutta se on sitten taas niin kuin epätarkka, vaikka se on niin kuin käytännössä helpompi, mutta että sitten jos otetaan toimialat kokonaan, niin sitten kaikki sillä toimialalla tapahtuva toiminta, oli se nyt sitten kulttuurista tai ei, niin tulee mukaan. Eli kyllä me tässä kun lasketaan ne teatterit ja teatteritoimiala, niin myös ne siivoojat, jotka siellä teatterilla ovat töissä, niin tulevat lasketuksi kulttuuriin, vaikka voidaan tietysti kysyä, että onko se nyt suoranaisesti kulttuurista toimintaa. Mutta toisaalta sitten taas kaikki sellainen, joka on jollain muulla toimialalla kulttuurisena toimintana, niin jää sitten laskennan ulkopuolelle. Yksi mahdollisuus olisi toki ottaa niin kuin tietyistä toimialoista vain tietty osa, mutta siihenkin pitäisi sitten olla dataa, jonka perusteella arvioidaan, että otetaan tämä osuus tästä. Ja semmoista, että jos kerran arvioidaan, että no tältä toimialalta vaikka 55% on kulttuurista toimintaa, niin jos ei sitä sitten lasketa joka vuosi uudestaan sen kulttuurisen toiminnan osuutta, niin sittenhän se vaan kertoo siitä samasta toimialan muutoksesta, jos aina otetaan se sama prosentti. Kulttuurisatelliitissakin on semmoinen mahdollisuus, että on olemassa paljon semmoista ei-rahamääräistä aineistoa. On niin kuin kävijämääriä ja aukioloaikoja ja lukumääriä, joita voidaan sitten hyödyntää, vähintäänkin sitten vertailutietona. Tässä tarkennuksessa ne ei nyt ole niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla vielä käytössä, tämmöiset ei-rahamääräiset aineistot, mutta että jos joskus päästään sinne kulttuurisatelliittina semmoiseen laajennukseen ja voidaan ottaa muutakin sieltä tuotantorajan ulkopuolelle jääviä asioita mukaan, niin sitten on myöskin olemassa tosiaan paljon tämmöistä kulttuurista aineistoa, jota sitten voisi hyödyntää paremminkin. Ja Suomessa on tosiaan tehty tätä kulttuurisatelliittia ensin sellaisena pilottiprojektina, se alkoi vuodesta 1995, ja sitten nykyiset aikasarjat alkaa vuodesta 2008. Siellä on vähän tullut toimialaluokitusmuutosta, ja siellä on tullut ESA-muutosta välissä ja aikasarjakorjausta, mutta että ne on niin kuin periaatteessa aikasarja on olemassa vuodesta 2008 alkaen. Tässä yritetään tehdä myös kansainvälistä yhteistyötä niin, että tavoitteena on saada tämmöinen kansainvälinen manuaali kulttuurisatelliitin laskennasta. Se on Unescon alainen työryhmä, mutta että juuri tällä hetkellä työ etenee aika hitaasti ihan vaan niin kuin taloudellisista syistä johtuen. Ja Suomessa tosiaan kulttuurisatelliitissa me tuotetaan tieto, että kuinka paljon on kulttuurin osuus BKT:stä, kuinka paljon sen osuus on työllisistä ja tuotoksesta, ja sitten siellä on myöskin kulttuurin osuus kulutusmenoista.
No sitten on tämmöinen matkailusatelliitti, joka on myös niin kuin kansainvälisesti aika paljon käytetty. Siihen on olemassa manuaali ja sitä manuaalia on ehditty jo päivittääkin pariin otteeseen. Ja myös matkailusatelliitti on tarkennus, eli siellä on tietoja, jotka on jo niin kuin ydinjärjestelmässä mukana, mutta ne käsitellään sitten tässä satelliitissa vähän toisella tavalla, eli että otetaan jotakin mukaan, jotakin jätetään pois ja otetaan sen toisenlainen kokonaisuus näkyviin. Matkailun satelliitissa on ensin määritelty 12 matkailun toimialaa ja sitten ne toimialat, kun niitä lasketaan, niin niitä tuotosta jaetaan ensinnäkin sillä tavalla, että katsotaan, että mikä osuus on matkailua ja mikä on jotakin muuta käyttöä. Ja vastaavasti sitten kulutuksen puolelta katsotaan, että mikä on matkailukulutusta ja sitten se matkailukulutus jaetaan vielä erikseen ulkomaisiin ja kotimaiseen turismiin, sikäli kun tietoa pohjaa sitten on oikeasti olemassa. Ja satelliitti sisältää sitten myös niin kuin työvoimaa ja työtunteja koskevia tietoja ja sitten on tosiaan semmoista vastaavia indikaattoreita, että mikä on matkailun osuus BKT:stä esimerkiksi. Ja tätä satelliittia on siis laskettu Suomessa tuossa vuosituhannen vaihteessa ihan koko laajuudessaan, minkä tämä manuaali ohjeistaa. Ja silloin siis Tilastokeskuksen toimesta, mutta että sitten kun tuli vähän tämmöisiä taloudellisesti tiukempia aikoja, niin sitten piti vähän niin kuin karsia sitä, että mitä Tilastokeskus tekee ja kaikki semmoinen, mikä ei ollut ihan pakollista, niin joutui vähän niin kuin harkinnanvaraiseksi. Ja nyt tällä hetkellä siis Tilastokeskus tekee semmoista karsittua versiota tilaustyönä, niin että ulkopuolinen taho maksaa, mutta se ei ole sitten ihan koko matkailusatelliittilaajuus. Sitten on vielä olemassa tämmöinen terveyssatelliitti, jota itse asiassa Suomessa tuottaa THL. Osa aineistosta on Tilastokeskuksen aineistoa, mutta paljon on sitten sellaista, mitä heillä itsellään on olemassa. Ja terveyssatelliitti pyrkii kuvaamaan terveydenhoitoon liittyvät rahavirrat. Ja nimenomaan niin kuin kaiken sen terveyteen liittyvät kulut ja niin kuin sen loppusumman. Ja siinä yritetään sitten myöskin niin kuin selvittää sitä, että ketkä on niin kuin lopulliset käyttäjät ja ketkä on lopulliset maksajat. Koska sehän ei välttämättä aina siis... Ne ei mene niin kuin yksi yhteen, että on niin kuin tietty määrä rahaa, joka käytetään ja sitten on tietyt tahot, jotka sen käyttää ja ne maksajat ja käyttäjät ei ole niin kuin samoja välttämättä. Ja terveyssatelliitti pyrkii siis kattamaan myöskin niin kuin sen selvittämään, että kuinka se käyttö oikein on rahoitettu ja sitten, että kuka oikeasti käyttää ne tarjolla olevat tavarat ja palvelut. Ja näissä laskelmissa puhutaan toisaalta erityisistä tavaroista ja palveluista ja toisaalta sitten liitännäistavaroista ja palveluista. Eli että erityisiä tavaroita ja palveluita on niin kuin suoraan siihen terveyteen liittyvät asiat, vaikka joku sairaanhoito esimerkiksi. Ja sitten liitännäistavaroita voi olla vaikka niin kuin se koulutus, terveyteen liittyvä koulutus tai siihen liittyvä tutkimus tai vaikka ambulanssikyydit. Ja terveyssatelliitti pyrkii myös hyödyntämään tämmöisiä muita ei-rahamääräisiä aineistoja. Eli siellä on paljon semmoista niin kuin määrätietoa, lukumäärätietoa indikaattoreina, että lasketaan lääkäreiden määriä tai potilasmääriä tai potilaskäyntien määriä tai tällaisia, jotka kuuluu niin kuin oleellisena osana siihen satelliittiin. Ja tähänkin on olemassa semmoinen kansainvälinen manuaali, joka on ehditty myös päivittää muutamaan kertaan. Uusin päivitys on vuodelta 2011. Ja siellä on ollut sitten myöskin Maailman terveysjärjestö eli WHO mukana tätä satelliittia laatimassa. Ja sitten on vielä muutamia muita satelliitteja, kaikenlaisia itse asiassa on niin kuin tarjolla, mutta tässä nyt muutama ehkä tämmöinen tunnetumpi esimerkki. Yksi niistä on tuo ympäristötilinpito, eli System of Environmental Economic Accounting, SEEA, joka on YK-johdolla laadittu ja se on nyt niin kuin myös EU:ssa tällä hetkellä niin kuin tärkeä väline. Sitä niin kuin, se on aika iso kokonaisuus, mutta sitä on niin kuin pikkuhiljaa ruvettu ottamaan mukaan ja käyttöön EU:ssa. Eli että sille on sovittu semmoinen tavallaan roadmap, että ensimmäisessä vaiheessa kaikki maat tuottaa tällaiset tiedot tuohon päivämäärään mennessä ja sitten sen jälkeen seuraavassa vaiheessa ruvetaan tuottamaan noitakin tietoja tähän päivämäärään mennessä ja niin eteenpäin. Sitten meillä on olemassa maataloustilit, eli EAA, Economic Account for Agriculture, ja nekin on EU:ssa olemassa, ja sekin on niin kuin tavallaan se sama tieto,
mikä ydinjärjestelmässä on, mutta se antaa sitten vaan tarkemman kuvan maataloudesta. Eli siellä on myös semmoisia määräindikaattoreita, joita ei niin kuin suoraan kansantalouden tilinpidon järjestelmän tiedoista löydy. Sitten on mahdollista laatia tämmöisen voittoa tavoittelemattoman toiminnan satelliitti, eli Satellite for Non-Profit Institutions, jossa sitten tavoitteena olisi niin kuin arvioida sitä, että kuinka merkittävä se niin kutsuttu kolmas sektori on. Tähänkin on olemassa kansainvälinen manuaali, mutta tässä on niin kuin iso haaste, että se, mikä ikään kuin on kolmatta sektoria, on hirveän erilaista eri maissa. Ja sitten joudutaan niin kuin painimaan sen kanssa, että tehdäänkö kansainvälisesti vertailukelpoista tietoa, jolloin otetaan sitten joka maasta ne samat yksiköt, riippumatta siitä, että ovatko ne siinä maassa kolmatta sektoria vai eivät. Eli että esimerkiksi niin kuin terveyspalvelut joissakin maissa tai koulutuspalvelut joissakin maissa on oikeasti niin kuin kolmannen sektorin ylläpitämää toimintaa. Ja että sitten jos halutaan kansainvälisesti vertailukelpoista tietoa, niin sitten tehdään semmoinen satelliitti, jossa nämä kaikki on mukana, joka ei sitten taas kansallisesti välttämättä kuvaa yhtään mitään. Tai sitten, että jos me tehdään semmoinen kansallinen satelliitti ja katsotaan meidän kolmatta sektoria, niin se ei sitten taas ole kansainvälisesti vertailukelpoista tietoa. Että voittoa tavoittelemattoman toiminnan satelliittia ei hirveän monessa maassa ole tehty, vaikka siihen on niin kuin periaatteessa hyvät mahdollisuudet. No sitten on vielä tämmöinen sosiaaliturvaa käsittelevä satelliitti. No se, että onko se nyt suoranaisesti satelliitti vai ei, se nyt vähän, että miten päin se halutaan käsittää, mutta kyllä se voidaan niin kuin lukea tähän samaan systeemiin, tämmöinen ESPROS, jossa yritetään sitten saada vertailukelpoista tietoa eri maista, kun eri maissa on kovin erilaisia sosiaaliturvajärjestelmiä. Ja sitten vielä on semmoinen matriisijärjestelmä, tämmöinen SAM, Social Accounting Matrix, joka on ikään kuin sektoritilien ja tarjonta- ja käyttötaulujen yhdistelmä. Eli että siellä pannaan niin kuin samaan järjestelmään sitten sekä tuotteet että rahavirrat. Ja se on itse asiassa semmoinen aika iso kokonaisuus, ja aika haastava kokonaisuus, että sitäkään ei kauhean monessa paikassa tehdä, mutta että se on sitten semmoinen, että jos se on saatu kasaan, niin sitten voitaisiin katsoa niin kuin pieniä paloja eri kohdasta, että miten tämä järjestelmä oikeasti pyörii.